juoksee. Minne kissat kävelee? Kävelee. Kävelee. Koirat sinne juoksee, minne kissat kävelee. What's up guys? Täällä on Kaitsu. Ja tänään mä ajattelin puhua siitä. En ainakaan tuosta Paavosta, mikä tossa on, vaan siis älkää välittäkö siitä. Ajattelin kertoa mun niinku miten mun niinku elämä on mennyt tähän päivään asti. Elikkä mä synnyin sairaalassa, niin kuin varmaan moni muukin on syntynyt. En tiedä kuinka paljon olen painanut silloin tai kuinka pitkä olen ollut silloin. Niin, ja sitten mun asuinpaikka, missä mä asuin ensin, oli Hanhijoki. Hanhijoki on lähellä, tai siis se on osa Loimaata ja osa Alastaroa. Jos ette tiedä missä Loimaa on, niin käykää katsoa vaikka Google Mapista tai jostain, jos ette tiedä missä se on. Mutta niin mä asuin siellä Hanhijoella mun isän, äitin ja 2 koiran kanssa. Sitten mulle syntyi veli ja hän on minua 2 vuotta nuorempi. Ja sitten me asusteltiin siellä. Sitten kun minä täytin 4 vuotta, tai sillä välin kun mä olin ollut tuolla siellä Hanhijoella, niin sit kun mä olin täyttänyt 4 vuotta, niin mun isä ja äiti päätti erota. Ja sitten kun mun isä ja äiti eros, niin me mentiin äitin kanssa sen jälkeen asumaan kerrostalolle. Kerrostalo, se asunto oli ihan kiva ja siellä oli ihan mukavat naapurit ja paljon kavereita siellä naapureissa. Että ei ainakaan ollut kavereista sitten pulaa. Tai silleen no mä kävin ala-asteen Kirkonkylän koululla. Siis tuolla Alastarolla. Ala-asteen kävin siellä. Ihan normaalisti kävi ja sitten me muutettiin hetkeksi meidän mummon taloon. Ja sitten me asuttiin siellä, en ole varma kuinka kauan. Oltiin siellä. Asuttiin siellä, mutta asuttiin siellä ja sitten sinne tuli semmonen, mikä on tällä hetkellä mun isäpuoli. Niin hän oli 17-vuotias, kun hän aloitti seurustelemaan meidän äitin kanssa. En tiedä minkä ikäinen meidän äitimme on. Eikä sillä varmaan väliä ole, mutta joo. Ja sitten mä oon nyt ollut siitä päivästä lähtien, kun äiti ja iskä eros. Mä oon siitä päivästä lähtien ollut... Saakeli tuolta mun valot. Niin, mä oon siitä päivästä lähtien käynyt joka toinen viikonloppu meidän iskällä. Ja niin me asuttiin siellä meidän mummolla. Niin kuin minä, mun isäpuoli, mun veli ja mun äiti. Ja 2 koiraa. Sitten siellä kerrostalossa tapahtui kyllä semmonen, kun me asuttiin siellä, niin siellä oli meillä oli semmonen koira, mikä ei pystynyt kävelemään niitä rappusia ylös. Niin me jouduttiin myymään se. Me myytiin se jollekin tosi kivalle, semmoiselle hyvälle perheelle, ettei se ainakaan silleen. Ja sen nimi oli Retu. Sitten meillä oli myös semmonen tahvokoira ja sitten se karkas.
Niin, se kuoli. Tai ei karkas siis. Ja aivan sama, jos ette kuullut tätä äskeistä äitin laulua. Voi vittu. Vittu tää feilas. Ihan varmasti vittu. Mihin mä jäin? Siis siihen, että se Tahvu kuoli. Ei vittu. Mitä kuollu, kun se karkasi. Niin, ja kun se karkas, niin sitten meillä ei ollut enää koiria. Sitten me löydettiin semmonen kiva talo, missä me ollaan nytkin. Asutaan. Joo, älkää välittäkö. Niin, me asutaan tässä talossa nyt. Me ollaan asuttu tässä. Sitten kun mulla rupesi menee koulu huonosti, äiti ei jaksanut katsoa mun perää enää, tai siis katsoa mun läksyjä enää, niin mä menin meidän mummolle asumaan. Niin mä menin meidän mummolle asumaan, olin siellä joku 3 viikkoa, tulin takaisin. Siitä ei ollut taas mitään hyötyä. Ja sitten mulle näiden väliaikana mulle todettiin ADHD. Ja nyt mulla on todettu kilpirauhasten vajaatoiminta. Se muuten varmaan meni just oikein, mitä mä sanoin. Mutta joo, siis. Niin, ja sit mulla oli, mitä mä en kertonut, mulla oli sossujuttuja ja mulla oli psykologijuttuja, on tosi paljon huonoja kokemuksia koulusta ja rikkonut 2 ikkunaa ja vaikka mitä on jäänyt kertomatta tästä. Mutta mä veikkaan, että täällä oli kaitsuja. Se on vielä kerran Ei hetkinen, mitä vittua.